Joo, ensimmäinen oli tämmönen kevään tulo. Eli keväthän on sellainen tullut, että se kiihtyy ja taas se niin hiljenee. Ja rummutan sen, mitä minä olen nähnyt ja kokenut, niin siitä asiasta ja niistä tapahtumista me rummutan. Ja sitten tämä toinen oli tämmöinen kappale kuin Revontulet. Miten revontulet ääntää. Eli sehän kaikki me näemme, että miten ne loiskua, eli ne näyttää ne värinsä. Mutta harvaan kyllä kuuluu se. Nyt me rummutuksen kautta tuon sen, miten se ääntää ne revontulet. Menkin. Ja laittaa omahan menkki. Koiva menkki. Voi jumalauta, kun on niin ihan. Tuosta pykälä ja tuosta toinen. Nyt sinä olet minun menkissä. Minun nainen olet. Voi sinä nainen. 我们接受桑米巫师的施洗及结婚仪式，以使我们有这个机会成为拉普兰人。不过，语言上实在无法沟通，只得呆呆地任其摆布。Iloinen. Sinä kaunokai. Justa tulee samani vaimo. Minä siunaan tämän. Annan tulee. Very strong. Tulen Jumalalle loput. Mutta minä vielä on ison menkin. Leo. Hello, lo, yo. Elämän kaari tässä on. Life circle. Sitten tässä on 4 vuoden aikaa. 4 seasons. Ja tämän rummun henki on valkoinen poro. And the spirit of the drum is a white reindeer. Ja tähän aina samani niin omahan rumpun niin lisää sitten mitä tapahtumia on, niin sen mukaan se tulee olemaan piilossa. And each shaman will add according their life what has happened. They will make a new drawing. Ja the drum was different or just traditional The one? drum is different for every shaman because this is extra elämänkaari.
On joo, tämä on. That's his life circle. So every shaman will draw their drum by themselves. Yes. So where are you born? Missä synnyit? Synnyikö tää? He's born here. Here means what? Here he's born. Yeah. On se. Sign for borning. Oh, okay. Missä meitä avioon? Oi, en ole mennyt avioon vielä. Tuon kanssa. Niin, nyt ei ole. No vielä se ota ja se on näin kevät, niin se tulee tässä näin. Tässä on kevät ja kesä. Se tulee tähän. Here's the springtime, so the marriage with her will be somewhere here.